Tervetuloa seuraamme. Tämänkertainen vieräni tulee Laihialta. Hän on Kerttu Perelaati. Mukava tavata Kerttu ja tutustua sinuun. Kiitos. Ootko sä ihan Laihialta lähtöisin syntynytkin? En ole Laihialta. Mä oon kannuksessa syntynyt. Että siellä on lapsuuteni elänyt sinne semmoiseen. Olin varmaan 16, kun mä oon lähtenyt sitten sieltä kannuksesta, mutta mm -hmm. siellä on, siellä on tuota lapsuuteni, varaslapsuuteni viettänyt. Kerro, minkälaisen arvomaailman sä sait lapsuuden kodissa? Mä sain hyvän arvomaailman. Meidän äiti oli uskossa ja meillä piettiin kyllä näitä, näitä, että piti olla rehellinen eikä saa varistaa eikä valehella. Minusta ne on hyvin tärkeät elementit tänä päivänäkin. <laughs> niin tota, ja sitten äiti oli tosiaan uskossa, että, että se oli meille niinku, Aina kuunneltiin Jumalan palvelus tuli tulikin tuota radiosta, ei saanut silloin mitään tehdä muuta kuin olla vaan kuulolla. Ja, ja tuota, paljon oli näitä mukana myös kirkossa, että seuroissa käytiin, että sillä on ollut kyllä sanaan kuulolla hmm. ihan pienestä. Sinun on kylvetty sinne lapsen sydämeen. On, No säilyykö se siellä sitten nuoruuteen ja Voi kyllä se ei sitten niin säilynyt, valitettavasti. Että se on semmoinen se meidän, meidän vaellus täällä, että vaikka sitä kuulee pienenä, mutta, mutta se, sen on kuitenkin tämä maailma, maailma tuli eteen ja, ja kyllä se vei sitten mennessään. Että, että mä muistan kyllä rippikouluajasta, että silloin mulla on ollut niin semmoinen, voisi sanoa, että jonkinlainen etsikkoaika. Mm -hmm. Eli siinä kohtaa mulla on kyllä puhunut, niin kuin sana ollut kauhean tärkeä ja, ja tuota, on jäänyt jotain mieleenkin siitä, että, että ette tiedä päivää, ettekä hetkeä, milloin herranne saapuu. Että vähän semmoinen niin kuin, tietyllä oli vähän pelko ja kunnioitus oli siellä sydämessä sitä Jumalan, Jumalaa kohtaan. Mutta voisi sanoa näin, että Jeesus jäi kauhean niin kuin Tuli vähän se Jumala oli kyllä sitä meidänkin, että rukoiltiin niin Jumala, mutta Jeesus jäi vähän sillä niin kuin vieraaksi. Mm -hmm. Että, että tuota, siinä oli semmoista vähän pelon sekaista ehkä se, semmoista pelottelua ehkä se, se tuota, opetus. Aivan. Joo, niin mullakin on ollut. Joo, joo. joo. Mutta jossain vaiheessa nämä asiat alkoivat sitten kiinnostaa. Joo, siinä kävi niin, että, että tuota, mähän menin tos, siis, siis, mä oon ollut avioliitossa, mulla on kaksi lasta siitä avioliitosta ja, ja tuota, elettiin kyllä semmoista maailman aikaa siihen, että ei ollut oikein niin sitä, sitä pohojaa. Mutta semmoinen, voisi sanoa, että minulla on ollut jollakin lailla sisällä jossakin on ollut joku semmoinen niin olemassa oleva, tietoisuus, että tämä ei ole niin kuin tässä tämä elämä. Että se on säilynyt ihan koko elämän ajan. Ja sitten tota, mulle tuli semmoinen vaihe, että, että mulla alkoi äh, no, uupumus, työuupumus ja sen kautta tuli masennus. Ja mä sairastuin tosi pahasti silloin 2004. Että aika kauan meni siitä mun matkaa, että siellä maailman, maailman men, on mukaan. Mutta sitten alkoi tulee se, että alkoi virret soimaan mun sisällä. Ja se oli semmoista, niin kuin, mä olin jotenkin kauhean hukassa. Mä tunsin, että mä olen nyt niin, mä olen hukassa. Että, että niin lähti kaikki elämän ilo ja, ja se oli semmoista... Ta hirveän taakottavaa se elämä ja tuntui, että mä en saa niinku mistään niinku kiinni. Ja mun tilahan oli tosi huono, että, että kävin terapiassa hyvin tiiviisti ja, ja se tilanne vain yhä huononi. Ja sitten mun pojalle oli olin sanonut jossain kohtaa, että äiti, tai oli sanonut, että jos mä menen niin huonoon kuntoon, niin touhaa minut johonkin hoitoon, että, että että mä, mä luotan siihen, että hän sitten näkee kyllä mun tilannetta, että jos mä en, mä en enää itse tajua. Oli sellainen pelko, että mä en niin enää antelaa tätä hommaa, että se täytyy niin tulla jostakin siihen apua. Ja, ja sitten tuota, tuli se aika, että, että tuota, oli niin huonossa kunnossa, että poika sanoi, että nyt ei eiköhän me lähdetään. Ja, ja sitä kautta sitten tuota, mä olin osastolla tässä juuri tarkistin omista muistiinpanoista, niin 2005 on ollut osastolla. Eli sit on se 19 vuotta. Hmm. Niin semmoisen kolmen viikon jakson oli siellä. Ja se on ollut kyllä tuota, niitä elämän... Miten sanotaan, niin se kyllä, oli niin tiukoilla, että se oli jotenkin niin läpipääsemätön se pimeys, missä mä olin, että, sinne ei kukaan päässyt. Se oli, mä olin todella kyllä huonossa kunnossa. Ja oli lääkitystä, kaikenlaiset lääkitykset. Ja kun se aistus rinnassa, niin se ei saanut rauhaa, niin kuin, ei missään. Mä en pystynyt nukkua ja olin äh, todella riutunut. No missä, mikä oli semmoinen vaihe, että sä koit, että nyt alkaa valo tulla? Siinä kävi sitten niin, että mä olin tuota, siellä osastolla, ja silloinhan mulla ei tullut itku eikä mulle tullut nauru. Ja kun mulla ei ollut värejä mun mielen se oli täysin negatiivi. Niin, kuin semmoinen, niin kuin vanhat valokuvat, että ei ole kehitetty. Niin semmoinen oli se mun mielen Tuli niin kuin nääntynyt, ihan nääntynyt. Ja, ja tota, sitten siinä mun huonekaverina oli semmoinen sairas nainen siellä osastolla, ja hän toi, tuli sitten lomalta. Ja hän äh, sitten oli kasetteja mukana ja sitten hän laittoi soimaan semmoisen kasetin siinä. Ja se olikin hengellistä musiikkia ja lauluja. Ja kun mulle ei tullut se itku eikä nauru, kun mä olin zombi, niin mulla alkoi itketä aivan hirveästi. Ja se meni jotenkin niin kuin semmoiseen kallioon lyötykö ne sanat, kun ne meni sinne mun syövereihin. Ja nyt on jotain semmoista käsittämätöntä lohtua sinne. Ja, ja mä haluan itkemään ja sen, aina säikähti kauheasti, että voi teikö, mitä hän teki, että mitä otanko mä pois, minä sitä elää, otaako, anna se soja vaan. Ja niin se sitten, tuota, se, se eh, Jumalan sana ja ne, ne, se lohtu, niin se meni jonnekin niin, että mihin mulla ei ole mitään, eikä kellään ole sinne pääsyä. Ne on niitä, ne on niitä mihin vain ainoastaan voi Jumalan sana koskettaa ja pyhä henki koskettaa. Että ne on niitä salatumpia sopuja. Oliko se musiikkia vai oliko se puhetta? Ne oli hengellisiä lauluja. Aivan. Joo, ja niitä en mä sano ja muista tänäkään päivänä, mitä ne oli, mutta ne oli niinku semmoisia lohduttavia. Ja siitä niinku, se oli jotakin semmoista, mistä, mitä jotain liikahti minussa. Ja mulla oli semmoinen olo, että mun puolesta mä tiesin, että mun puolesta rukoillaan, mutta sinne ei päässyt kukaan. Mä olin ollut että ihmiset yritti haroa sinne, että ne auttaa mua. Mutta kukaan ei ylettynyt sinne. Mutta se musiikki ja ne sanat, niin ne nosti mua johonkin toiselle tasolle. Ja sitten mä pääsin sieltä osastolta. Siinäkin oli monia vaiheita siellä osastolla ollessa että oli niitä huonompia hetkiä ja parempia hetkiä. Ja, ja tuota, muistan sen, että on ollut sitten semmoisessa päivystystilanteessa siellä osastolla, että mä olin tosi, tosi ahistunut, että se uni ei tullut ei mitenkään. Ja mä, mä, se levottomuus oli ihan mahdotonta ja se ahistus. Niin sitten mulla oli tämmöinen päivystysvastaanotto, että mulle varattiin sitten tämmöinen psykiatri, joka oli päivystävä. Ja, no mä menin sitten hänen vastaanotolle sinne ja tuota, No, silläpä olikin sitten käynyt niin, että Jumala oli lähettänytkin sinne sitten semmoisen tilanteen, että tämä oli sairastunut, tämä, joka piti olla siinä. Ja olikin uskova psykiatri. Ja sitten mä hänelle kerroin tästä mun til niin kuin olosta, että minulla oli kauhe olo. Ja sitten mulla oli semmoinen tunne sisällä, että mulla on joku tehtävä. Ja mä että nyt muo on viimeistään ihan pimahtanut, että nyt ei ole enää mitään toivoa, mä on ihan, ihan pihalla. Sille, sitten kerroin tälle tälle tuota, psykiatrille tästä tuntemuksesta, niin sanotaan, kuule, Jumala puhuu sulle, että nyt rukoillaan. Ja hän rukoili ja sitten sanoi, että kuule, nyt kun täältä kotia pääset, niin hakeudut seurakuntaan ja sitten meet mukaan sinne toimintaan. Ja mä älä jaksa, että kuule, mä ikipäivänä menenpää, pystyn mennä mihinkään. Aivan puhun niin kuin semmoista, se puhuu ihan utopiaa, minusta mihinkään on ikipäivänä. Mutta tota, loppupeleissähän sitten, kun mä sieltä osastolta pääsin kotia ja, ja tuota, mä olin siinä kohtaa avoliitossa elin tässä semmoisessa suhteessa. Ja mulla oli niin väkevä se tahtojen taistelu Jumalan kanssa, että hän halusi, että mä oon yksi. Mä tiedän sen nyt, kun mä katson taas. Se oli semmoinen vääntö, että mun täytyy olla yksin ja se, että, että mun on lähettävä tästä yksin. Ja mua pelotti niin suunnattomasti, että mä en lähe, ei millään, että mä en pärjää yksin. Mä en pysty olla yksin. Mutta tuota niin, niin se vääntö meni Jumalan voitoksi, että mä suostuin siihen. Mä muistan, kun mä itki ja piirsin, että tästä mun pitää lähteä yksin. Että mun, tässä on kaksi, tämmöinen iso valtatie, ja siinä on Ilkka minä, ja sitten minä on tota, tässä on tämmöinen pieni polku, mitä mun pitää lähteä. Ja mä itkiä piirsi, että mä en halua, mä en pysty, mä en, mä en, uskalla, mutta mä en voi olla lähtemättä. Ja se vääntö, niin se, sen Jumala vei loppuun asti, että mä lähdin yksin siitä sitten. Ja sen vielä kerron, että tämän osaston ää, a, aikana, silloin kun mä sieltä osastolta pääsin, niin Jumala puhui mulle kyllä ihan, <coughs> ihan suoraa sanansa kautta. Mun siskon sohvalla, mä sain siellä, kun olin, olin tuo täällä käymässä, ja yhtäkkiä mulle tuli syömälle sanat, että vuoret väistykööt ja kukkulat horjukot, mutta minun armoni ei sinusta väisty. Eikä rauhanliittoni niin horju sano, herra sinun armahtajasi. Ja se on Jesaja 54,10, niin on ollut ne sanat, millä Jumala on niin vakuuttanut, että mun armoni ei sinusta väisty. Ja mä sain, niin kuin, mä en voi sanoa päivää, milloin mun on uskoon mä en voi sitä kertoa, että mulla olisi joku tietty kelloaika ja päivämäärä. Mutta mä rukoilin tosi paljon. Mä pyysin Jumalaa avukseni ja, ja hän, hän sanoi sanaa että avuksesi. Huuda minun hädän päivänä, minä tahdon auttaa sinua. Ja mä tein sitä tiet, niin kuin sillain, miten mä sanoisin, ei se ollut semmoinen... Ähm, se on ollut avutonta se mun rukous, mutta mä oon luottanut kuitenkin siihen, että, että ei, tu, ei ole muuta mahdollisuutta kuin tulla sieltä Jumalalta se apu. Ja näin siinä kävi, että hän antoi avun ja nosti mut sitten pois sieltä lokaisesta liejusta ja ava sinne avaralle paikalle ja Kristuskalliolle. Ja sä tervehdyit. Joo, sitten. ihmeellisesti. Siis se on ollut ihme, että mä oon voisi sanoa, että ihme, että mun on tässä, koska se tila, missä olen ollut, sanoo tämä psykiatri, kenen kanssa tästä puhuin, kerroin niin minun mielen maisema, niin sanoo, että kuule, tuota, se on ihme, että olet parantunut. Yleensä sinne jää tuohon tilaan, että sieltä, et sieltä arvo pääsee pois. Hmm. Tehän sieltä voi tullakaan. Se on jumalan työ ollut minunkin kohdalla. Sitten sä kävit semmoisen Kritokurssin tai koulutuksen. Joo. Joo, mitä, mitä, on krito? Krito on kristuskeskeinen toipuminen. Se on kansanrahmattoseuran järjestämää semmoista terapiaa. Ja se on niinku semmoisia pienryhmässä käydään läpi, läpi tuota, että ollaan niinku pienessä ryhmässä ja siinä käydään semmoisen kirjan läpi niinku sitä elämän vaiheita ja tunteita ja semmoisia, koska nehän on niinku semmoinen kaos, pakkaus, se koko ihmisen mieli. Mulla ainakin oli ihan mä en erotellut tunteita miksikään mitään. Kaikki oli yhtä, yhtä tämmöistä sekamelskaa. Niin alkoi niinku löytämään ne tunteitten, että mikä on se tunne. Ja sitten niitä pelkäskin, niitä omia tunteitansa, Että niitä tosiaan pelkäs silloin, ettei uskaltanut päästään niitä, kun ne oli niin vieraita. Hmm. Mutta sitten tämä Kriiton kautta, niin niihin pääsi niinkö kiinni ja sai mennä sitä omaa polokuansa ja sitten kertoa sen siellä jakaa sitten mitä halusi. Että ei ollut pakko Oliko kaikkea. se uskoville tarkoitettu? O, no se on kyllä niin että täytyy, täytyy, kyllä sillä lailla sanoa, että koska rukoillaan, että jos ei siellä ole, sinne voi osallistua. Semmoinen, joka on uskosta osato, joka ei vielä, mutta että kyllä se nyt on se edellytys, että kun sillä rukoillaan, niin täytyy kuitenkin olla niin auki sille, sille tuota, että ei se oikein toimi, jos sillä ei ole pyhähenkiä pääse vaikuttamaan. Hmm. Hmm. Niin kyllä se, se pyhähenki on se, joka sen työn tekee hmm. siellä. Että, että se oli tosi tota, löytää sitten itsestä, kun ne ole enää pelottavia, ne, ne, missä ne piilos, piilossa oli ne tunteet, niin niitä uskon sen niinku käsitellä. Ja, ja, sulla alkoi aika vauhdikkaasti sitten tämä uskonelämä mennä eteenpäin. Sä oot käynyt evankelista kurssinkin jossakin joo, vaiheessa. Kävin, joo, joo. Kävin, Että sen kriton jälkeen niin oli muutamaan, itsekin oli vetämässä muutaman kritokurssin. Ja, ja tota, sitten kävin tosiaan Vivamossa semmoisen, oliko se kymmenen päivän evankelista kurssin. Se oli semmonen, silloin oli vielä Kalevi Lehtinenkin vielä oli meillä opettajana ja, Mä jo jomppeja niitä ja tosi se oli antusa, antusa aika se. Joo. Sitten sä tässä pari kolme vuotta sitten muutit Laihialle. Minkä takia? No mä muutin sinne sen takia, että mä oon nyt mummoillut tulla Kokkolan puolipäässä aika paljon, kun pojan perhe on siellä. Ja sitten toki kävin paljon Laihiallakin tuolla tyttären perheen luona, mutta sitten siellä oli elämäntilanne semmoinen, että, että tuntui, että mua tarvitaan Laihialla. Ja siitä sitten kerroin, että, että, mä voisin muuttaa. Ja no sehän oli iloinen uutinen laihian, laihian, väille. Ja siellä mä oon nyt toiminut sitten mummuilu näille omilleni ja, omilleni ja vähän muille, muillekin. Joo, sit sä oot löytänyt tämmöisen lukumummin. Virran sieltä Joo, Laihialta jostain jo. koulusta. Kerro vähän, mikä se on. Se on tosi kiva. Se on tota Mannerheimin lastensuojeluliiton järjestämää semmoista lukumummi, Homma ja lukuvaari. Eli siellä ollaan niinku avuksi lukemassa tämmöistä, jolla on vähän vaikeuksia tai harjoitetaan lukemista. Että me ei sillä lailla opeteta lukemaan, vaan on jo niin tokaluokkalaisia, jotka jo osaa lukea siitä ylöspäin. Niin, niin semmoinen puoli tuntia viikossa yhden oppilaan kanssa kerrallaan. Niin se on ollut tosi palkitseva. Mä, mä sitä todella. Siinä on niin ihania ne lapset ja otettu hyvin vastaan. Ja semmoinen, niin kuin, mä koen sen tosi tärkeänä sen, että mulla on huomioon, on taas pesti mennä. No aivan. Kuule kerttu, tuota, kun sä tuli uskoon, niin sulle rukouksesta aukesi aivan tämmöinen uusi maailma, erilainen, mitä lapsena oli tottunut. Jumalakin alkoi puhua sulle, kun sä puhut Jumalalle. Kerro vähän, millä tavalla se yhteys Jumalan kanssa toimii. Joo, se on kyllä ihan asia, että on tullut niin kuin tuntemaan Jeesuksen. Minä tunnen hänet ja minä uskon. Niin semmoinen suhde, se ei ole enää semmoinen niin pelottava, vaan se on armollinen Jumala, joka to, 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 tosiaankin on kyllä sitten, niin kuin, että häntä tulee peljätä ja rakastaa. Eli me, me se, se kunnioitus nousee jotakin, se on niin pyhää. Mutta semmoinen niin isä, kun mä oon menettänyt isän silloin jo, että meitä oli tosiaan se viisi lasta ja, ja tuota, mä oon nuorimman ja isä kuoli, kun mä oon ollut viisivuotias. Niin mä oon ollut vähän semmoinen reppana siltä osin, että mulla ei ole ollut sitä isää. Niin se näkyy mun vaelluksessakin kyllä, kun taaksepäin kahtoo, että mulla ei ole sitä isää ollut. Niin, niin nyt mulla on isää. Ja hän, hän, on niin, se on aivan ihan asia olla Jumalan lapsi. Ja, ja tuota, että Jeesus on meidän veli <laughs> sillä, että on se semmoinen hengessä, semmoinen niin vakaa ja hyvä olo ja rakastettu, hyväksytty. Ja niin kuin itsensä rakastaminen on niin vaikeaa. Mutta sitten kun sen pystyy nähdä niin, että kun Jumala on luonut minut ja hän, hän rakastaa minua, niin sitten se rakkaus sitä kautta itseä kohtaan, niin se on niin kuin se on, se, on, se on, tullut. Hmm. Että arvostaa ja rakastaa itseänsä sillä Jumalan luomana ja hänen, hänen tota, tyttärenä. Joo, toi sana, paikka, minkä sait siellä sisaressi sohvalle, että hmm. Jumala on, miten se nyt menikään, että hänen armonsa ei väisty niin, sinusta. Niin, niin. niin mitä armo sulle merkitsee? Armo tarkoittaa sitä kyllä mulle ainakin niin, että että sehän on niin se täydellisyys siihen, siihen suhteeseen, että multa ei vaadita mitään. Mä en voi mitään vie siihen lisäksi. Mä en voi mitään antaa niin palkaksi tai oman elämäni voin antaa. Ihminen voi antaa omaa elämä, mutta ei voi niin ansaita armoa. Vaan se on niin täydellinen ja se on, musta, se on jotakin niin sulosta ja ihanaa, että niin se, se tällaisenaan saa olla. Ja se, että me ollaan armosta pelastuttu, ei tekojen kautta, ettei kukaan kerskaisi, niin ihan sana sanoo. Se on pelkkä lahja. Ja se on varattuna, se armo on varattu kaikille, jotka se vasta ottaa. Mm. Kun sä, tai armo sulle kirkastui ja sä aloit kuulla Jumalan puhetta, niin sä oot kertonut, että Jumala on niin lähettänyt sua esimerkiksi Espanjaan muutaman kerran tämmöiselle matkalle. No, so, joo, joo. Niin, millä tavalla se Jumala puhuu? No se oli kyllä niin väjämätöntä se ajatus siitä. Mulla alkoi sitten 2013, niin mulle tuli semmoinen, että minun täytyy lähteä Fuengerolle. Ja mä ajattelin, mitä ihmettä mä siellä teen. Ei kerta kaikki, mulla on mitään käsitystä, että miksi mun tää lähtee johonkin vuengeroillaan. Mulla on, en ole ikinä ajatellutkaan, mutta se oli hyvin väkevä se tahto se mun sisällä. Siis pyhä henki tahtoi minun sisällä niin, että minä lähen. No sitten tuota, mä ajattelin, että no selvä, että minä ostan menolipu, että mä käyn kääntymässä siellä kentällä ja tuun takaisin, jos ei sillä mitään, niin kuin tämä asia Sitten mä menin tuota, Kokkolassa halpahalliin. Ja tämä oli tämmöinen oli olin ostanut. Ja sitten tulee tuota, yksi nainen siinä asioimassa ja, ja, meni mun ohi ja tuli takasta kuule, että anteeksi, mutta että, että, että kuule, mulla on sulle sana herralta. Ja siinä hedelmätiskin kohdalla, niin me jäätiin siihen juttelemaan ja sanoin, että kuule, tuota, niin, niin se matka on herralta. Ja hän tota, näkee, että sulla on raamattu kädessä ja sä oot siellä, että sun apostolinen matka. Ja sulla on pieni ryhmä, joka tukee sun matkaa. Mä oli aivan, aivan hämmästynyt, että voi kerta kaikkea, että ihan oikeasti. Ja tota, se sano, että mikä sun se, sun on kaksi tilinumeroa, että anna mulle se, se, toinen tilinumero. Ja että hän laittaa sinne rahaa. Ja Mä olin siitäkin sellainen käsittämätön juttu, että keskellä arkipäivää tulee jossakin kaupassa tämmöinen vasta. Että tämmöisiä yleensä tapahtuu jossain seurakunnan sisällä, <tos> <tos> mun, mun, mielestä. <coughs> no niin, mutta joka tapauksessa niin tota, näin kävi ja, ja mähän lähdin aivan onnellisena sieltä kaupalta ja, ja, tiesin, että mä lähden nyt Jumalan tahdosta sinne ja yksin, mikä olisi ollut aivan täysin ennen uskoon tulet että mä olisin lähtenyt lentokoneella yksin jonnekin Espanjaan. Musta se oli aivan huikeaa. Mä olin niin onnellinen, että mä lähdin sinne lennolle, että mä ajattelin, että mä en yhtään aistanut eikä pelottanut, kun mä olin vähän semmoinen, että mulla oli tämmöisen ahtaan ja kaiken maailman pelekoja, mutta kun mulla ei ollut minkäänlaista, mä vaan onnellisena matkustin sinne ja Olin siellä silloin, mä olin kolme kuukautta silloin. Ei vaan, emme tavanneet siellä. Ei, vaan ei. Todennäköisesti olla, jos, jos joo, jossakin on jossakin aikaa. Olla, joo, joo. joo, Nyt se oli tänä keväänäkin Torreviehassa sitten N joo. kuukauden verran. me, vain, mä nyt kuule vain 11 päivää. Oliko sekin tämmöinen hengen vaikutuksesta? No kyllä tämä oli kyllä semmoinen, että se tuli niin yhtäkkiä semmoinen ajatus, että, että tuota, kävelin tuolla laihian lenkillä Kahtelista kahtelin taivaaranta, että voi että kuinka ihana tuot, että olisipa, oli niin espanjan näköinen semmoinen aurinkoinen se taivaaranta, että olisipa ihana kävellä sillä rannalla. Niin sitten tuota, <laughs> ajattelin tämmöistä niin vain ajatuksissa, no sitten mä tulin kotia ja se oli vain kaikersi ajatus, että lähtee sinne. Ja sitten mä tuota mietin, että mutta, mutta tuota, niin, niin, eihän tämä niin kuin, että rukoilin siinä kyllä sitten näin, että kuule isät, jos tämä on sinusta tämä tahto, niin se tapahtuu. No sitten se meni niin, että mä niitä alikanten lentoja rupesin siellä, ja siellä oli sitten sopivahintaiset lennot ja asunto sitten järjestyi ja ihmeellisesti uskonveljen kautta. Ja mä sitäkin rukoilin, että jos ei se sen kautta tuu, niin mä en lähde mihinkään. Mutta se tuli sitten tämä, tämä tuota, kautta se asunto ja sitten minun siskon kanssa hän innostui tästä asiasta ja sitten me lähdettiin sinne yhdessä. Se oli kyllä meille oikein meille tosi tärkeä matka. Että se oli kyllä näin Jumalan lahja se matka meille. Hmm. Eihän mikään näistä ole niin semmoisia, niin että olis, niin kuin, en, en alkaa toivoa, että mä eläisin niin, että mä elän jostakin omista intresseistäni, vaan, niin se on aina se Jumalan tahto takana. Onko elämä mielenkiintoista uskovaisena? On. Se on erittäin mielenkiintoista. Se on oikeastaan hauskaa. Hmm. Ja semmoista, miten mä sanoisin, se on semmoista huoletonta. Pyhää huolettomuutta. Juuri näin. Siitä minä olen osallisena. Kyllä. Joo. Joo. Onko sulla ollut tuon sen 20 vuotta sitten, kun sulla oli tämä? burnout ja masennus, niin sä syö enää lääkkeitä. Ei. Onko sulle tullut mitään sen jälkeen sitten? Ei. Ei. Ei ole tullut, että mä, mä saanut kyllä pysyä terveenä sitten, tämä on ollut kyllä semmoinen, että tämä formatoitiin tämä kova levy kerran, siinä tilassa ja laitettiin, viritettiin uudestaan ja se on, saanut pysyä näin. ei, ole, ei semmoista. Minkälaisia unelmia okay. sulla on tulevaisuuteen? Mä vaan toivoisin, että mä saisin olla Jumalan käytössä omalta pieneltä osaltani ja, ja tuota, tehdä taivaallisessa tahtoa, koska niistä mä iloitsen, kun mä näen, että mä oon siinä johdotuksessa ja sinä hänen. Niin Tule sellainen yhteinen, kun mä kun monesti koen, että, että, että taivaan ei naurattaa se ilo, mistä jostakin tulee, niin että hän on niin ilo siitä. Koska niinhän, niin maallisella isälläkin on ilo, kun lapsi on onnellinen ja iloinen. Niin, niin mitä suuremmalla on meidän taivaan isä on iloinen siitä, kun me eletään hänessä ja hänen tuota rakkauden kohteena ja hänen johdatuksessaan. Ja, ja halutaan elää siinä. Niin. Hän hmm. haluaa olla meidän arjessa ja juhlassa Aivan, mukaan. joo, ja se on mielenkiintoista. Joo. Joskus tämä Matka päättyy sulla ja oot kolkuttelemassa taivaan ovilla, niin millä perusteella sä aiot kerran mennä ovista sisään? Kyllä mä, minä, minä näin uskon, että Jeesuksen veren kautta, hänen sovitustyön kautta on taivaaseen pääsy. Niin siellä sanotaan, että ei pääse muuta kuin Jeesuksen kautta ja se, että mikä, mikä ihana lahja se on, että meidän synnit on anteeksi ja se synti taakka mikä Adami, adamin aikana panttiin adamin lankemuksen aikana niin, niin siitä on Jeesus tehnyt pois pääsyn että meillä on me saadaan ne anteeksi kaikki tämän meidän meidän viheliäisen ihmisen tekemät synnit ja rikkeet ja sitä kautta ja pyhä hengen sinetti on vakuutena aivan kertu meidän aika loppui. Kiitos sulle tästä tapaamisesta. Kiitos että sain olla ja taivaan sä siunatkoon sun loppumatkan sinne perille kotimatkan. Kiitos, kiitos. Kuin myös tähän sulle työhön iloa ja siunausta. Kiitos. Hmm. Ja siunausta myöskin sinun arkeesi ja sinun juhlaasi. Ja mä toivotan sulle kans hyvää kotimatkaa sinne taivaan kotiin saakka. Jos haluat tukea koputusohjelmaa, niin ruudussa näet tavan, millä voit sen tehdä. Jos pankkitiliä käytät, niin muista käyttää tätä koputuksen omaa tukinumeroa. Mutta TV7 työtä voit tukea myöskin soittamalla tuohon tukinumeroon. Nähdään taas ensi kerralla. Heippa!